Tervehdys täältä Maija-astrologisen galaktisen säätiedotuksen ääreltä. Tunnelmat saattaa olla nyt aika järisyttävät. Punaisen maan aaltojakso on alkanut. Ja maa on semmoinen niin maanjäristys, mannerlaatat liikkuu, tulivuoren purkaukset. Useimmiten tämä näkyy siellä tunnetason sisäisissä kerroksissa, mutta voi ilman muuta näkyä tietenkin koko tämän maaplaneetan tapahtumissa. Tämä on semmoinen, voisiko sanoa, että vähän semmoista aikaa, jossa murtovesi kautta, jos ajateltaisiin vaikka, että suolainen ja makea vesi yhtyy ja tulee murtovesi, kun asiat ei ole niin tarkkaan määriteltäviä. Ja Punaisen maan aaltojaksolla ehdottomasti se oikean ajoituksen lainalaisuus vahvistuu. Kun me ajatellaan näitä universaalia lainalaisuuksia, puolensa vetämisen lainalaisuus, niin oikean ajoituksen lainalaisuus on hyvin vahva. Ja kun aika nyt nopeutuu tai muuttaa luonnettaan, mikä liittyy tähän syklin taitteeseen, niin tämä lainalaisuus vahvistuu. Olemme kaikki entistä enemmän yhtä, olemme kaikki samassa energiassa ja synkronismi eli se ajatuksen lainalaisuus vaan vahvistuu. Ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että asiat menee hyrskyn myrskyn, suunnitelmat muuttuu, nopeutuminen nopeutuu ja sä ehkä huomaat, että se mitä sä ajattelet, sanot tai teet, sä saat sen entistä nopeammin vastaasi, koska sä päädyt olemaan just oikeassa paikassa oikeaan aikaan entistä enemmän sen mukaan, mitä sä itse luot elämääsi. No, Punaiseen maahan liittyy myös se, että minkä takia ollaan vähän niin kuin murroskaudessa, murrosvesialueella, murrostunteiden alueella ja miksi saattaa niin kuin rätistää ja rytkyä tunnetasolla, niin poksahella tunteita pintaan. Tämä kalenterikierros, Maija kalenteri Tzolk'in, joka kertoo siis minkälainen energia kunakin päivänä tai kunakin 13 päivän aaltojaksona meille tänne maapallolle virtaa. Ja nyt Punaisen maan energioissa erityisesti olemme säätymässä siihen, että olemme maassa maan kansalaisina, maassa maan tavalla, mutta hyvin herkät tuntoaistit auki, hyvin vahvistunut intuitio. Ja kun Punainen maa on punaisena värinä tunnetason laatu, niin ne asiat, jotka on ok, ne nousee pintaan vahvoina tunteina, semmoisina purskauksina, jotka voi vaikuttaa kuin että tulivuori sieltä räpsähtää. Ja Punainen maa aloittaa keltaisen linna-alueen. Kukin linna on aina 52 päivää pitkä. Eli kalenterissa on monta eri kerrosta erilaisia syklejä. Yksi päivä on yksi ruutu, sitten siellä on se 13 päivän aaltojakso, sitten siellä on 52 päivän linnajakso, joka antaa oman erityisenergian, ja sitten myös se, että missä linnassa mennään. Mehän aloitettiin tämä kierros 8.7. Siellä aloitettiin synnyttelemään tätä noin 9 kuukauden sykliä, jossa aina synnytämme elämämme uusiksi. Niin nyt me ollaan tultu sieltä heinäkuusta tähän keltaisen linnan alkuun. Ja tämä alkaa olla niin kuin sadonkorjuuta, tuloksien vastaanottamisen aikaa. Ja tämä jatkuu aina sinne keväälle. Et maaliskuussa loppuu sitten tämä kierros. Niin kaikki se, mitä tässä nyt on saatu aikaan, niin se alkaa nyt nousta tietoisuuteen. Ja sitten tämä alkaa sillä punaisella maalla, että no mitä sä olet elämäsi luonut, miltä se elämäsi alkaa tässä näyttäytyä ja minkälaisia tunteita se herättää. Koska jos tunteet on ihania, innostuneita, niin jes, mutta sitten jos siellä on ärsytyksiä ja vastustusta ja joku juttu ei vaan toimikaan ja asiat ei etene niin kuin haluat, joudutkin olemaan täysin vastarannan kiiskenä ja tekemäänkin hyvin yksilöllisiä ratkaisuja, poistumaan mukavuusalueelta. Tämä on tosi tiukkaa settiä, mitä Punainen maa tarjoilee. Heti, jos asiat eivät ole sua varten tai resonoi sun taajuudella.
Ja punainen maa henkilökohtaisena Maija-merkkinäkin, jos tunnet yhtään punaista maata, niin tiedät, että he eivät ole mitään niin diplomaatteja ja neuvottelijoita. Ja jos et tiedä omaa Maija-syntymämerkkiä, niin voit käydä laskemassa sen ja saat ilmaisen luonnekuvauksen ja sen nimen omamaija.fi-sivustolla tai päivikaskimäki.com-sivustolla. Kummaltakin mun sivustolta löytyy Maija-syntymämerkkilaskuri. Ja mikäs tää punaisen maan kesto? Punaisen maan aaltojakso tässä monikerroksisessa ajan syklisessä virrassa, mitä tämän galaktisen kalenterin kanssa seuraamme, niin punaisen maan aaltojakson 13 päivää kestävät 11. joulukuuta viiva 23. joulukuuta. Ja sitten siellä jouluaattona lähdetäänkin ihanilla energioilla. Seuraava aaltojakso siitä lisää sitten. Punainen maa saattelee meidät joulun tunnelmiin. Ja erityisen tärkeä hetki on talvipäivän seisaus 21.12. Spektraali sininen käsi, jossa oikeasti haaste ja voimavarat kohtaa. Ja se on hyvin semmoinen vahva irtipäästämisen oikein H-hetki. Sattuu olemaan talvipäivän seisaus ja tuolla talvipäivän seisauksessa mulla onkin se ihana tähti-meditaatio-ilta online. Laskeudumme yhdessä joulun rauhaan, teemme tähtimeditaation, tutkailemme vähän vuodenvaihteen ja joulun ajan Maija-energioita. Löydät sen sieltä kaupasta kummaltakin mun sivulta, mutta vaikka omamaija.fi, joulun tähtimeditaatio. Ihanasti tervetuloa siihen. Katsotaan siellä vähän henkilökohtaisemmin sitten näitä energioita, millä tulokulmalla ne tulee. Meissä ihmisissä tapahtuu erikoisia, poikkeuksellisia asioita. Meidän fyysisessä ja psyykkisessä kehossa, meidän intuitiokanavassa, meidän aisteissa, meidän aivoissa, meidän hermostossa, vaikka missä. Ja tuntuu, että tosi vahva ohjaus tullut, että nyt on aika paneutua siihen, että mitä meissä oikein tapahtuu, koska tämä tuleva vuosi ja myös tämä Maija-astrologinen ajanjakso kertoo, että nyt keräämme satoa siitä ihmisen evoluution huipentumasta. Me olemme tulleet noin 12 vuotta, melko tarkkaan talvipäivän seisauksessa tasan 12 vuotta sieltä vuodesta 2012. Siitä asti ihmiskunta on ollut kuin tuulikaapissa, hakemassa suuntaa, synnyttämässä jotain aivan uutta. Ja long count-kalenterissa, pitkälaskukalenterissa me olemme aivan täällä lähtöruudussa koko ihmiskunta, aina vuoteen 32 asti. Ja tämä alkaa nyt todella näkyä, se ihmisen evoluution kvanttihyppy. Et mulla on tullut tosi vahva tarve tehdä tuohon keväälle sellainen sarja. Se ei ole kurssi, vaan se on semmoinen, jossa mä haluan koota ihmisiä yhteen vähän jakamaan kokemuksia, että mitä meistä tapahtuu, mutta myös kerron, että mitä meissä ihan oikeasti meidän aivoissa, valoaivot, aistit, kaikki se data, mitä on kerännyt tässä 12 vuoden aikana ja paljon ennen sitä, aina tuolta 2000-luvun puolesta välistä asti tähän, että mitä ihmiselle tapahtuu. Mitä se tarkoittaa, että kun me tehdään sitä evoluution kvanttihyppyä. Miten se näkyy meissä ja miten se näkyy meidän elämän ja tietoisuuden muutoksessa. Ja mä oon nähnyt tämän tosi paljon mun henkilökohtaisissa katselmuksissa, kun katsomme, miten ihmisillä kanavat ja tietoisuus avautuu ja miten monta kertaa huomaa, että tässä ollaan nyt todella lopettamassa. Ikään kuin sielusopimukset menee uusiksi ja sitten, että mikä se uusi sielusopimus on. Mun henkilökohtaiset kanavoinnit ja katselmukset, joihin voit varata nettikalenterista ajan Zoomilla tai puhelimessa siellä verkkokaupasta, niin niissä aina, ne aina lähtee, että mä saan sen tiedon etukäteen kanavoituna, mitä asiakkaalle on tulossa siihen hetkeen, ja se on aina se alku on sitä kanavoitua tietoa. Sitten tietenkin katsotaan Maija-astrologista karttaa, että vaikka missä vaiheessa on menossa 13 vuoden sykleissä, mikä on oma G-voima, mikä on oma sielun tehtävä, hyvin käytännönläheisesti, mutta
saan kyllä niin upeita palautetta, että kiitos ihanille asiakkailleni. Ja jos haluat antaa lahjaksi vaikka mun henkilökohtaisen katselmuksen, niin siellähän on siellä verkkokaupassa ne kaikki joululahjat nyt, ja lahjakortin voit antaa henkilökohtaiseen Zoom- tai puhelinkatselmukseen. Siellä on myös 3 Maija peruskurssia video 2 hinnalla. Ja sitten siellä on tietenkin Maija astrologinen vuosikalenteri, joka on ihan ehdoton must ensi vuoteen, että näet missä mennään gregoriaanisessa ja Tzolkin kalenterissa. Mutta kaikki joululahjat löydät sieltä verkkokaupasta. No, mitä tämä tarkoittaa sitten tämä punaisen maan energia-alue eri Maija-merkeille? Sillä, että mikä on sun syntymämaijamerkin väri, on tosi iso merkitys. Että jos sun syntymämaijamerkki on punainen väriltään, niin tämä on sulle vahvaa aluetta. Punainen ihmisen syntymämaijamerkki kertoo, että hän on hyvin vahva tunnetason ihminen. Jos sun syntymämaijamerkki on sininen, niin tämä on äärimmäisen tärkeä energia-alue sulle. Ihan sininen myrsky, sininen käsi, sininen yö ja kaikki erilaiset siniset merkit, vaikka sininen apina, niin tämä punaisen maan aaltojakso on äärimmäisen tärkeä juuri sinulle. Mutta se, että mitä tämä alue tarkoittaa sulle sitten keltaisena merkkinä tai keltaisena siemenenä, sinisenä kätenä, valkoisena tuulena tai jos sun syntymämaijamerkki on valkoinen, niin tämän henkilökohtaisen merkityksen sä löydät sieltä Oma Maijan jäsenpalvelusta, jota uudet jäsenet voi käydä tutkailemassa viikon 1 eurolla. Koska näihin kaikkiin merkkeihin liittyy niin paljon sitä henkkodataa ja jokaisella päivällä on niin oma energia, niin siellä on todella laaja kattaus, mistä sä voit poimia sen, mikä sulle kunakin päivänä resonoi tai antaa sulle sen vahvistuksen, että mitä tällä kertaa tämä punainen maa sulle tarkoittaa. Ja Tzolkin kalenteri kertoo, mikä on galaktinen säätila, niin sun Maija syntymämerkki ja Oma Maija kertoo, miten se vaikuttaa sinuun. Ja se on aina yksilöllistä ja henkilökohtaista, eikä sitä pysty suoraan kukaan kenellekään niin ennustamaan etukäteen, että nyt sulla käy silloin tätä ja tätä. Ja sen takia Oma Maijassa on niin laaja kattaus sitä, että mitä kukin jakso sisältää, mitä se henkilökohtaisesti tarkoittaa, mikä on päivien energia. Ja sitten tässä uudella ajalla, kun sä haet sitä sun sielutehtävää, mikä on sun oikein semmoinen, mikä sytyttää sun intohimon, niin Psi-krono, toinen Maija syntymämerkkisi, kun meillä on 2 Maija syntymämerkkiä. On tämä syntymämerkki, galaktinen allekirjoitus, mutta sitten meillä on myös se sielumerkki Psi-krono. Niin nämä yhdessä muodostavat poikkeuksellisia persoonasilaatuja. Ja se Psi-kronon luonnetulkinnan sä löydät sieltä laskurit-valikossa siellä Oma Maija-palvelussa, kun oot liittynyt. Ja tätä laatua sä tarvit tosi paljon tänä aikana, koska se on se, mikä antaa sulle viitteitä, että mikä herättää sun intohimon, mitä sä oot oikein niin voimalla ja intohimolla tullut tähän uuteen aikaan nyt synnyttelemään. Ja tämä, että me ollaan 12 vuotta tultu ja kehitytty ja eletty tässä paradoksien, haasteiden, niin äärimmäisyyksien maailmassa. Ja nyt tulee punainen maa, joka on äärimmäisyyksien laatu, joka pistää niin testaamaan, venyttämään omia rajoja, olemaan eri mieltä, olemaan vastarannan kiiski. Ja niin liike, joka testaa rajoja, on punaisen maan se alkuperäinen Maija jumaluus ja maaplaneetan jumaluus, niin äärimmäisen vahvat tunnetasolta niin pintaan nostavat energia-alue. Ja tähän loppuun sanoisinkin, että seuraa sun tunteita ja sitä, että miksi tämä tunne heräsi minussa, mitä tämä tuli mulle kertomaan. Vaikka se tunne nousee siitä, että joku tekee sulle jotain tai tuikkaa sua herkkää hermoon, niin se ei ole sen ihmisen vika. Älä jää siihen jumiin, että sä käyt siitä, että nyt tuo ihminen teki mulle tällaista ja nyt se nosti mulle ja ta-da-da. Et silloin me jäädään heti jumiin niin kuin siihen toisen syyttämiseen, kun
olisi hirmu tärkeää kääntyä itseeni, että miten mulla tällainen tunne heräsi, mitä tämä mulle tarkoittaa, mitä tämä mulle viestittää, mikä asia minussa vaatii huomiotani tai kasvua tai kehitystä. Että entistä enemmän ottakaamme vastuuta omista tunteista ja luottakaamme tunteiden viesteihin ja luottakaamme siihen synkronismiin eli oikean ajoituksen lainalaisuuteen, jossa ihmeellisesti kaiken sen ennustamattoman kaaoksen keskellä päätyy olemaan juuri oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja tervetuloa Oma Maija-palveluun ja talvipäivän seisauksen tähtimeditaatio online-iltaan.